Hyvää vapun jälkeistä elämää Seiska TV:stä. Nyt lähdetään katsomaan naiskauneutta. Miss Suomi Noora Hautakangas nimittäin valmistautuu täydellä tohinalla lähestyviin Miss Universum-kilpailuihin Meksikossa. Mitä kaikkea Noora on itselleen tehnyt ja kuinka paljon hän on itseään kisakuntoon treenannut ja trimmannut, sepä selviää tässä seuraavassa Seiska TV:n Hanna Junton haastattelussa. Suomi Noora Hautakangas valmistuu tällä hetkellä Miss Universum-kisoihin ja lähtö koittaa ihan tuota pikaa. Mitkä sulla on nyt fiilikset? Tosi hyvät fiilikset. On vauhdilla mennyt tää kevät kyllä aika ja aina se tulee kyllä varkain toi lähtö. Että ensi maanantaina on tosiaan sitten lähdön paikka Mexico Cityin, mutta tosi kiva lähteä. Onko sulla matka kuume? Kyllä se kuume alkaa tuosta pukkaamaan. Toivottavasti ei nyt kuitenkaan minkään viruksen puoleinen, että matka kuume, kyllä se sieltä tulee. No mitä sun valmistautumiseen on nyt sitten kuulunut tässä viimeisen kuukauden aikana? Vaikka minkä näköistä touhuu. Ihan oikeastaan se on lähtenyt sieltä kuntokuurilta, että on aika hyvä treeni ollut tuossa semmoisen kuukauden verran ja sitten samoin myös sitten tämmöinen ruokavalioremontti on koettu, eli niillä on lähdetty liikenteeseen ja totta kai puvusto on myös iso asia sitten, mikä vaikuttaa varmasti aika pitkälle myös sitten siellä kisoissa. Ja kaikki varmaan huomaa tukka, ketkä mut on aikaisemmin bongannut, niin mulla on lyhkäisemmät hiukset, niin nyt on vähän kasvanut pituutta ja väri onkin vähän myöskin muuttunut, että sitäkin on tullut sitten uutta ilmettä sen myötä. Ja sitten myös hampaat ovat kokeneet uudistuksen, eli vähän on tullut sitten valoa hampaisiin, että on ollut kirkkautta, eli on ollut sitten hampaan valkaisussa myöskin. Nyt sulla on vissiin myös oikastu vähän toista etuhammasta. Joo, eli pikkasen on ollut ristissä päällekkäin, niin ne on nyt sitten oikaistu, että on kaunista sellainen hammasrivistö. Kuinka monta kertaa sä oot joutunut käymään hammaslääkärillä? Mitähän niitä olisikohan 4-5 kertaa sitä luokkaa. Kuinka kauan tämä hiusten pidennysoperaatio kesti? 3 tuntia, että se oli aika nopea keissi kyllä, että värjäyksessä meni reilu tunti ja sitten hiusten laitossa vähän reilu tunti, eli alle 3 tuntia, 2,5. Ja. Mitäs kerrot sä vähän nyt sitten tästä ruokavaliosta ja treenistä tarkemmin? Joo, eli ruokavalio, se on about rajoitettu semmoiseen 1700 kalorin päivässä, eli 5-6 kertaa on syönyt sitten päivässä pieniä semmoisia annoksia. Ja totta kai paljon hedelmää, vihannesta, tämmöistä ja vähemmän sitten sitä karkkipuolta. Eli siitä on sitten pitänyt pihistää aika lailla. Ja sitten 5 kertaa on yrittänyt käydä sitten tuolla Imperial Health Clubilla sitten treenaamassa. Numema Mikko on sitten personal trainerilla ollut apuna sitten siellä, että se on sitten ollut tsemppaamassa myöskin. Ja yleensä aina, jos ei ole aikataulu antanut periksi, että ehtii salille, niin on tullut sitten lenkkiä heitettyä. Et yrittänyt kyllä pitää joka päivästi jonkinlaisen urheilutuokion. Mitäs muuten sitten sulla on vähän rusketusta ja kynsiä laitettu? Joo, eli rusketusta tässä vielä ehtii vielä muutaman päivän nyt käydä tuolla solariumin puolella hankkimassa kaunis keveä rusketus ennen kuin tulee lähtö. Ja totta kai se itse ruskettava purkki on sitten mukana siellä matkassa, että auttaa varmasti myös asiaa ja sitten myös kynnet sitten tehdään, että vielä viimeinen huolto ennen kuin sitten lähdetään. Mitä sä nyt sitten luulet, että tämä 4 viikkoa siellä Meksikossa, niin mitä tulee pitää sisällään muuten kuin ne kisat? Varmasti kaikkea, että siellä tulee oleva ihan varmasti erittäin työntäyteinen kuukausi, että on harjoitusta, kaiken näköistä illallista, cocktailkutsua, löytyy varmasti PR-tilaisuuksia, kaikenmoista haastattelua ihan laidasta laitaa, että en tosiaankaan osaa edes kertoa kaikkea, että mitä siellä on luvassa, mutta erittäin hektinen kuukausi tulossa. Niin tää on sulle kuulemma tuttu paikka, että sä oot käynyt siellä aikaisemmin. Kerropa vähän siitä. Joo, eli mun serkku tosiaan asuu Mexico Cityssä vaimonsa kanssa ja he asuu aivan kilsan päässä sitten siitä paikasta, missä kisat pidetään ja missä me asutaan, niin se on aika hauska yhteensattuma kyllä, että siellä on apua luvassa, jos sitten siltä näyttää, että tarvii. Ja sulle on vissiin tulossa jotain kannustusjoukkoja Suomesta myös ehkä sitten, kun kisat on. Ehkä joo, katsotaan, että viimeiseksi viikoksi äiti yrittää saada järkättyä sitten itsensä paikalle sinne paikan päälle, että katsotaan, että jos hän sitten saa liput ja tuleva mahdollisuus, niin hän lähtee sitten veljevaimon kanssa matkaan mukaan sitten kannustamaan. Niin sä oot tosiaan sinkku, että jääkö sulle nyt sitten joku odottamaan tänne Suomeen? Siitä oli vähän kohua, että sä tuolta Royal Onnellan avajaisista poistuit jonkun mieshenkilön kanssa, että kukas tää Miekkonen on? Joo, mä itse asiassa vähän ihmettelin kanssa sitä, että kenenköhän kanssa mä oikein sieltä poistunut, nimittäin ei oikein niinku raksuttanut. Että kyllä me sieltä ihan isommalla porukalla lähdettiin sitten kavereiden kanssa, että totta kai kevääseen kuuluu pientä sutinaa. Että niin kuin rakkautta rinnassa joo, mutta ei kyllä sinkkuna lähdetään. Ja sinkkuna varmasti tullaan myös sieltä. Tapailetko nyt sitten jotain? En tosiaankaan mitenkään vakituisesti, varsinaisesti en. Oot kuitenkin treffeillä käynyt? Totta kai, joo. Pitää pysyä pirteinä siinäkin suhteessa.
Mutta mitkä sun odotukset nyt sitten on tämän varsinaisen kisan suhteen, että minkälaista asiaa sieltä lähdetään hakemaan? En kyllä aseta mitään odotuksia itselleni, että ihan katsotaan, mennään päivä kerrallaan olla oma itsensä ja katsotaan mihin se riittää sitten, että parempi näin päin. No mitä tapahtuu Nooran elämässä sitten kisojen jälkeen? No kuntokuuri ihan varmasti jatkuu, että kyllä kun kesäkunto on ihan hyvänmoiseen kuitenkin päästy, niin ehdottomasti se jatkuu sitten urheilemalla ja toivottavasti työn täyteisellä kesällä, että mä toivon, että kalenteri mahtuisi kuitenkin vielä keikkaa jonkin verran. Ja kyllä siellä terassillakin varmasti tulee poikettua. Onko sulla jotain erityisiä lomasuunnitelmia sitten kesäksi? Itse asiassa joo, tässä on suunnitella parin hyvän ystävän kanssa, että lähdettäisiin pyörähtämään sitten tuolla etelän lämmössä, että ehkäpä sitten Espanja tai sitten Italia on sitten suunnittelut. Katsotaan minne päin ehtii. Selvä, oikein hyvää matkaa sulle ja menestystä kisoihin. Kiitoksia.